meni 10 vuotta sujuvaa kaksoiselämää. Mä kaipasin kosketusta, mutta kukaan ei voinut koskettaa mua. Jos sä haluat miehen, hanki sellainen. Sami Suutari. Maarit Majantien. Voinko mä soittaa sulle? Soita. Mä alkanut epäillä, että sulla on rakastajatar tai jotain. Onko sulla? Ja jos sä haluat nähdä tyttäres, niin mee soita se ovikelloa. Sisältä mä oon ihan se sama ihminen kuin aina ennenkin. Kuka sä muuten oot? Sussa on jännä vibba. Vettä. Se on hieno ja harvinainen piirre miehessä, että seksi ja rakkaus kulkee käsi kädessä. Tajutko, mihin sä oot mut vetänyt mukaan? Sä oot pilannut mun elämän! Mä en oo koskaan halunnut parantua mun tunteista. Ainoastaan mun ruumiista. Jalkapallomiehiä. Se on hieno laji. Seuraatko? Mä pelasin miesten liigassa. Naisen. En.